Tervetuloa Yleisradion kritiikin aikaiseen pariin. Ja tänään meillä on aina keskusteluohjelmat. Onko niitä liikaa, onko niistä mitään hyötyä? Ja vieraana meillä on aiheesta väitöskirjan tehnyt dosentti Eeva Vamppua. Hyvää päivää. Terve, terve. Kirjoitit väitöskirjan maailman turhimmasta asiasta. Miksi? Keskusteluohjelmat tosiaan ovat maailman turhin asia. Väität kirjassasi muun muassa, että keskusteluohjelmat tulevat veronmaksajien rahoja. Miten perustelet tämän? Yli puolet Yleisradion ohjelmista on keskusteluohjelmia ja Yle saa varansa veronmaksajan kukkarosta. Mutta eikö mielestäsi ole tärkeää, että kansalaiset kuten te saavat äänensä kuuluvien keskusteluohjelmien avulla? Ihmiset puhuvat kahvipöydässä näistä asioista. Ei niistä tarvitse tuoda telkkarissa pelisemään. Kaiken lisäksi kritisoitte toimittajien ammattitaidon puutetta. No katsoisit peiliin. Siellä sun kuva on siellä kirjassa. Ja nyt siirrymme katsomaan Punaisen langan uusintaa vuodelta 1986.